Kuuluuko? No moi. Tervetuloa. Как чувствует? Niin, kyllä, joo, joo. Me voidaankin katsoa tuolta tota pitkä kokemus. Niin. Katsomaan. Joo. Katsotaan. Katsotaan, kyllä. Sä sanot hyvin, heillä ei ole pitkää kokemusta. Kyllä. Ei ole pitkää kokemusta, mutta se on hallitus ja sitten he johtavat siellä. Ja tässä vasemmalla on Lee Anderson, Vasemmistoliitto, sitten on Katri Kulmuni, Keskusta. Ja muistatko pääministerin nimen? Ei. Pääministeri, hän on Sanna Marin. Sanna Marin. Mutta mitä vuosi 2020 meille tuo? Mä laitan tämän vähän, onko tämä liian iso jo? Näkyykö se sulle hyvin? Kyllä, kyllä, kyllä. Eli voidaan vähän puhua siitä, että mikä muuttuu? No ensi vuonna korotus lasten markkinatuki ja korotus lääkille. No kaikki. Kyllä, sä aloitit siitä, että mitä lapsille tapahtuu, niin tässä on oikeus kaikille lapsille taas oikeus koko päivän päivähoitoon. Tervetuloa Gina mukaan. No, tervetuloa. Mutta kaikki lapset saavat nyt mahdollisuuden mennä koko päivän päivähoitoon. Kyllä. Mitä ajattelet, onko se hyvä muutos? Kyllä. Joo, mä ajattelen myös, että se on aika hyvä juttu. Kyllä. Eli se tulee takaisin. Kaikki lapset, mikä on täysipäiväinen? Täysipäiväinen oikeus. No, täysi ei osa. Niin, ei osa, ei esimerkiksi. Puolipäivää. Niin, kyllä. Koko päivä. Kyllä, koko päivä. Ja elokuussa tämä alkaa. Elokuussa starttaa. Kyllä. Ja vaikka esimerkiksi voi olla maahanmuuttajaperhe, niin isä ja äiti ovat kotona, mutta lapsi voi olla päiväkodissa. No, selvä. On oikeus olla. Kyllä. Mä ajattelen, se on joillekin perheille se on tosi hyvä muutos. Kyllä. Aikaisemmin ei ole, jos on äiti istu kotona, ei lapsi istu kotona. Joo, sitten lapsi ei automaattisesti kyllä mene päiväkotiin. Ja uskikotia. Kyllä. Muutos. Se on muutos. Ja sitten se, jos on vanha koti ja uusi koti, niin muuttaa. Minä muutan. Kyllä. No, mutta se voi olla eläkeläinen. Joo. Silloin se on tämä muutos. Joo, raha muuttuu. Ja onko, muistatko,
paljon mediassa. Oli kyllä, lupu aktiivimaali. Kyllä, minä luen. Joo, mikä se on? No, se on, jos on löysin uutipaikka. Joo. Ei löysin. Ja voi olla 3 kuukautta. Ja aikaisemmin on karanssi. Niin. Ihminen. Joo. 3 kuukautta. Ei saa rahaa. Joo, kyllä. Eli viime vuonna oli aktiivimalli ja sitten jos ei saa työtä nopeasti tai jos ei ole aktiivinen, niin Kela-raha menee. Kyllä. Miinusmerkki. Kyllä, se on hyvä asia. Niin. Kelan raha vähenee, jos ei aktiivisesti. No, minä ajattelin, no ihmisiä haluaisin työtä, a on ongelmia löysin työtä. Niin, vaikuttaa. Kyllä. Joo, eli on kaikki varmasti suurin osa ihmisistä haluaisi työtä, kyllä, mutta ei saa ja siksi tämä oli vähän problemaattinen. Kyllä. Mutta nyt 2020 aktiivimalli loppu. Kyllä, se on hyvä. Joo, se on ihan positiivinen asia monen mielestä. Ihminen ajattelee, että se on hyvä juttu. Ja sitten mä kysyn Ziina sinulta, jos voit vastata, niin tärkeä sana verotus. Verotus, mitä tarkoittaa verotus? Katsotaan, pääseekö Ziina vastaamaan. Joo, moi Maria. Ai joo. Muistatko, mikä on verotus? Tai vero? Vero, ja joo, vero. Kyllä. Ja. Maria, ei ymmärrä, mitä tarkoittaa muutos. Kun mä menen verokortti, henkilö siellä kertoo mulle, siinä pitää tehdä muutoskortti, mutta en tiedä, mitä muutos. Muutosverokortti on uusi verokortti ja se on ei sama kuin vanha. Eli jos sinun tilanne, esimerkiksi lapsi syntyy, joo. Niin. Saman tarkoittaa muutoskortti ja muutos? Muutoskortti tarkoittaa you change the card, the tax card. Sinä vaihdat, tulee uusi informaatio. Joo. Uusi informaatio. Jos elämä muuttuu, syntyy lapsi tai sitten tulee uusi työpaikka, palkka on erilainen, niin aina täytyy tehdä muutos verokortti. Kyllä. Joo. Ja nyt oletko Elena seurannut mediaa, että mitä muutoksia tulee veroihin nyt ensi vuonna tai tänä vuonna? Voi olla vaihtoprosentti, ei? Joo. Ja kuka maksaa vähemmän veroa tai nyt? Täällä ihan alussa on tässä. Just on eläkeläisten. No joo, voi olla. Täällä lukee, että eläkeläisten verotus pysyy noin ennallaan. Onko ennallaan sulle tuttu sana? Ei. Ennen. Ah, joo.
sama kuin ennen. Noin sama kuin ennen. Mutta jos palkka on pieni, jos palkka on tosi pieni, niin täällä sanotaan, että pieni tai keski, medium, keskituloinen vero kevenee. Mitä voisi tarkoittaa kevenee? Kevenee. Sinä muistat varmasti sanan kevyt. No kyllä. Joo, mitä se tarkoittaa? Paksu ja kevyt, ei? Joo, tai painava, paljon kilogrammoja. Kyllä. Kevyt. Ja sitten kevenee tarkoittaa sitä, että tulee kevyt, eli vähän kilogrammoja. Kyllä, joo. Eli silloin, jos sinulla on pieni palkka tai sellainen keskipalkka, ei iso, ei pieni, niin sitten sinä maksat vähemmän veroja. Kyllä, selvä. Joo. Mutta sitten, jos sinulla on iso palkka, mitä sitten? No, jos on iso palkka, iso veroprosentti, 52 voi olla. Joo, toivottavasti ei niin paljon, mutta se on tosi iso, jos puolet maksaa. Mutta jos on iso palkka, verotus nousee tai kasvaa. Mutta jos on pienet tulot, niin sitten se voi olla vähän vähemmän maksat veroa. Onko se hyvä muutos, mitä ajatellaan? Kyllä. Joo, se kuulostaa ainakin ihan hyvältä. Kyllä. Ihan reilua. Kyllä. Ja tässä on vielä tämä eläkeläisten verotus. Pysyy suurin piirtein ennallaan. Sama kuin ennen. Ennallaan. No eläkeläiset ei maksa verotus. On nolla. Joo, eli siksi se on varmasti ihan sama. Mutta sitten tässä on lisää eläke. Muistatko, Gina, mikä on eläke? Joo, kun mulla on vähemmän, joo. Ja ehkä 65, joo. Mä otan tämän rahan. Joo, kyllä. Saan eläkettä. Mitäs tapahtuu eläkkeille vuonna 2020? Onko miinus vai plus? Minulla? Joo, tai tässä, jos en tiedä näetkö tämän, mutta tässä lukee pienimmät eläkkeet nousevat. Mitä tapahtuu? Saatko lisää rahaa vai vähemmän rahaa, jos olet nyt yli 65 vuotta? Ehkä tarpeeksi, kun mä haluan elämä. Joo. Ja? Ehkä tarpeeksi minun elämä. En tiedä. Joo. Mutta tässä on... Mutta kun mä toisa, mä maksan vero tai ehkä minun pois kertomalla sen, kun sinä otat tämä eläke. Kyllä. Joo. Kiitos siinä. Elena, kuinka paljon eläke nousee? Kuinka monta euroa eläke nousee?
jos on pieni. No, no, no se, no 34 euroa. No se on, jos on nousteläkele, minus asumistuki. Ahaa, joo. Asumistuki. Joo. Eli sitten se vaikuttaa myös asumistukeen. Joo. Kyllä, kyllä. Eläke on nousta, minus asumistuki. Eläke nousee ja mitä asumistuki tekee? Kyllä, joo. Nouseeko asumistuki vai laskeeko? Kyllä, kyllä, joo. Laskee. Joo. Joo, eli onko plus miinus nolla? No, jakson voi olla. Niin, toivottavasti jää vähän plussalle kuitenkin. Joo. Joo. No, siinä on kuitenkin idea se, että eläkkeet nousisivat vähän. Joo. Joo. No, sitten tässä on vielä yksi eläkeasia. Mikä muuttuu? Mikä muuttuu? Eläkeikä nousee. Eli kuinka vanha voi mennä eläkkeelle? Voi olla 63, ei? Niin, voi olla. Se on minimi, 63. Aa, 67 voi olla, ei? Joo, tässä on niin kuin, jos syntymävuosi on 1957, niin kyllä. 3 kuukautta tulee eläkeikään. Eli 63 vuotta plus plus kuukautta. Niin, plus tai 3 tai 4. Kyllä. Melkein 64. Kyllä, kyllä. Sitten vaan saa mennä eläkkeelle. Kyllä. Ja sitten esimerkiksi minä olen syntynyt vuonna 1968. Joo. Ja minun eläkeikä voi olla jo yli 70. En tiedä, se muuttuu joka vuosi, mutta kun viimeksi katsoin, niin se oli enemmän kuin 65 vuotta. Eli eläkeikä nousee, mutta riippuu vähän vuodesta. Joo. No sitten täällä, jos sinulla on auto, mitä tapahtuu? Auto? Joo. Voi olla dieseli nousee. Kyllä, ja bensiini nousee myös. Nousee. Joo, diesel ja bensiini, eli diesel plus bensiini yhdessä ovat polttoaine. Kyllä. Milloin ne hinta nousee? Milloin? En tiedä. Katsotaas, tuossa on, tuolla lukee, polttoaineet kallistuvat, mutta vasta, ei keväällä, myöhemmin. Vasta elokuussa. Aa, kyllä, joo. Ja verot nousevat. Verot kyllä. Nousevat. Se on varmasti ekologinen asia myös. Verot nousevat, mutta vasta elokuussa, että nyt tammi-helmi-maaliskuussa voimme vielä ostaa vähän halvempaa bensaa, mutta bensiini nousee 6,3 senttiä per litra ja diesel nousee 6,5 senttiä per litra. Aika paljon. Joo. Mitä ajattelet? Se on huono. Niin, se on kallista. Kyllä. Ja valtio haluaa kerätä 250 miljoonaa euroa. Tällä. Joo.
No, paljon se aja Venäjälle. Ostaa bensaa dieseltä. Kyllä, kyllä. Joo. No, sitten on opintotuki. Opintotuki. Mikäs raha se on? Kuka saa opintotukea? No, opintotuki, как opiskelija voi olla ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa. Kyllä. Opintotuki tai ammattikoulussa. Kyllä. Opiskelijat saavat opintotukea esimerkiksi ammattikorkeakoulussa tai sitten ammatti. No, se pieni, 25 euroa. Joo, se on pieni nousu, mutta se on valtion budjetissa, se on iso raha, koska opiskelijoita on paljon. Joo, kyllä. Mutta se nousee nyt vähän. Joo, mitäs vielä? Nyt mä kysyn Ziinalta. Ziina, täällä on passi ja henkilökortti asia. Mikä muuttuu vuonna 2020? Mitä tapahtuu? Passin hinta, paljonko maksaa passi ja paljonko maksaa henkilökortti? En tiedä, mutta mä kuulen ehkä nousi tämä maksa, ehkä 100 euroa. Joo, päinvastoin. Tämä on nyt positiivinen juttu. No kyllä, se on hinta laskee. Laskee, joo, ei nouse. Joo. No, kyllä, hinta laskee. Kyllä. Eli nousee, tulee lisää maksua ja laskee vähemmän. Mitä passi maksaa nyt? Mitä passi maksaa nyt täällä? 51. Kyllä, se on nyt 51 euroa. Ja sitten jos internetistä sinä haet... 45, joo. Kyllä, 45 euroa, se on vähän halvempi. Joo. Ja sitten ID-kortti. Mikä on ID-kortin hinta? Internetistä. 48. Mutta mä ymmärrän, mä ajattelen, kun mä maksan minun vauva, 48. Kyllä, kyllä. Jos sinä haet sen internetistä, eikö vaan? Joo. Kyllä. Eli 48 euroa internetistä ja 54 euroa, jos menet live poliisiasemalle. Joo. Kyllä. Hinta laskee. Mitä ajattelet, Ziina? Onko hyvä? Joo, tosi hyvä. Tosi hyvä. Se on. Tämä on sopii. Joo, sopii sulle. Joo. Joo, se on hyvä juttu. Mä ajattelen... mä toivon ehkä tässä vuotta mä sain tämä passi. Niin, kyllä. Kyllä, voi olla, että sä saat tänä vuonna, sä ainakin haet passia sitten. Kyllä, mä toivon. Toivotaan, minä toivon myös. Kyllä. Joo. Okei. Sitten täällä on vielä... Elena, sulle yksi. Limsat. Kyllä. Limonadit. Mitä korustet. Joo. Nousee. Nousee. Kyllä.
limonadin hinta nousee. Ja tupakka voi olla. Taisi olla niin. Mä en muista, oliko täällä nyt siitä. Joo. Tässä tupakkavero nousee. Eli myös tupakointi on kallista. Onko hyvä juttu? Hyvä. Miksi no, semmoista? Limsa ei hyvä, tupakka on hyvä. Niin, se on. No, mä ajattelen, limsa myös ei ole tosi terveellistä. Se voi olla ihan hyvä, että... Aha, kyllä, paljon sokeria. Niin, siellä on paljon sokeria, niin se ehkä on... Ajatus on se, että nuoret joisivat vähemmän limonadia. Kyllä. Joo, ja tupakka. Katsotaan, onko täällä vielä joku mielenkiintoinen juttu. No, tämä on vaikea. Kotitalousvähennys. Muistatteko, Elena ja Gina, mikä on kotitalousvähennys? Ei, kotitalous. Tämä on sellainen, jossa teet remonttia kotona. Ai joo. Muistatko? Ai, kyllä, kyllä, kyllä. Jos on oma talo. Joo, kyllä. Selvä. Joo. Se on laske. Niin, joo. Jos on oma talo ja kyllä. Teet remonttia. Kyllä. Ennen sä sait 50% työstä verossa takaisin. Joo. Voi olla putkirimontia. Joo, joo. Mutta nyt se vähenee vähemmän. Kyllä. Nyt saat vähemmän kotitalousvähennystä. Näin. Nyt saat vähemmän kotitalousvähennyttä, eli aikaisemmin se oli 2 400 €, mutta nyt maksimimäärä kotitalousvähennystä on 2 250 €. Mm-hmm. Joo. Se on, jos teet remonttia sun omaan asuntoon. Mutta vuonna 2020... Tässä lukee, että matkojen hinnat laskevat. Mikä idea? 2,4%. No, hyvä idea. Joo. Eli, noista? Kyllä. Eli miinus. Miinus. Laskee. Hinnat laskevat vähemmän, sinä maksat vähemmän, miinus 2,4%. Joo, tämä on myös sopi. Se sopii. Ei kannata. Joo, se on ihan hyvä. Ja tässä on Helsingin seutu, Helsingin alue, väestörekisterikeskus ja maistraatti. Yhdistyvät. Mitä tarkoittaa yhdistyä? Hei. Hei, tervetuloa. Kiitos. Muistatko, mikä on yhdistyä? Yhdessä. Yhdessä, kyllä. Ja maistraatti ja rekisteri, väestörekisteri. Passi. Magistraati. Joo. Yhdistyä yhdessä. Eli statistiikka, ihmisten statistiikka, maistraatti, väestörekisterikeskus tulee. Digi- ja väestötietovirasto. Nyt me voitaisiin katsoa tämä sana. Digi. Mikä on digi? Digi, en tiedä. Tiedätkö, mikä on digitaalinen? En tiedä.
Voi olla tietokone, ei? Voi olla tietokone tai sitten se data on täällä. Kyllä. Puhelimella. Kyllä. Tai tietokoneella. Digitaalinen. Mikäs on väestö? Väestö. Vai että paljon ihmisiä? Ihmiset, kaikki ihmiset. Ihmiset. Joo, väestö. Kaikki ihmiset. Esimerkiksi Suomessa. Kaikki ihmiset, väestö. Digiväestö. Sitten täällä on yksi tieto. Tieto. Mikä on tieto? No, siitä, kuinka paljon tieto. Sama informaatio. Niin, tieto, eli informaatio. Ja sitten vielä yksi tässä pitkässä sanassa, virasto. Mikä on virasto? No, virasto erilaisia julkisto. Esimerkiksi tässä on virastotalo. No, erilaiset julkisto, ei? Niin, täällä on ulosottovirasto, verovirasto, elinkeino- ja liikenne- ja ympäristökeskusvirasto, työvoimatoimisto on virasto, maistio on virasto, Kela on virasto. Kyllä. Vähän niin kuin toimisto. Kyllä. Joo. Ei ole ihan 100% sama kuin toimisto, mutta virasto. Eli digi, väestö, tieto, virasto. DVV syntyy nyt. Voitteko muistaa DVV? Se on digi, ihmiset, informaatiotoimisto. Digitaalinen informaatiotoimisto. Sisällä on dataa ihmisistä. Kuinka monta naista? Kuinka monta venäläistä, kuinka monta irakilaista, kuinka monta miestä, kuinka monta lasta. Kaikki data on DVV-toimistossa. Ja se on digitaalinen tietokoneella. Se oli vähän vaikea. Vaikuttaa vähän. Ja sitten, mikäs eläin tässä on? Susi. Se on susi. Se on susi. Ja jos susi tekee probleemia jostakin, niin sitten saa rahaa. Se on vakuutus. Se on vakuutus. Eli jos esimerkiksi susi syö sinun, voisiko olla lehmä, esimerkiksi lehmän, niin, tai tässä on poro. Mikäs on poro? Kyllä. Joulupukkiporo. Kyllä. Niin, jos susi syö joulupukin poron, joulupukki saa rahaa. Joo. Mitä sä ajattelet vuonna 2020? Mitä tapahtuu? Sano yksi tai kaksi asiaa. Korostut. No, nousevat hintaan. Sitten tupakan ja limsa on nousevat hyvä asia. No, paljon asia hyvä. Se on hyvä. Niin, se on hyvä juttu, joo. Kyllä. Mitä sä itse aiot tehdä? Aiotko kävellä paljon tai onko sulla joku suunnitelma tänä vuonna? Mitä haluat tehdä? No voi olla kävellä. En tiedä. Et tiedä mitään erikoista. Voi, minä tavoitteena voi
Ulla, hyvä terveys. Hyvä terveys. Se on, mä ajattelen, on meille kaikille tosi hyvä. Hyvä. Joo, minun tavoite on hyvä terveys. Joo. Joo, kiitos Elena. Entäs Jean, mikä sinun ajatus on? Mitä sinä ajattelet vuosi 2020? Sulla on pienet lapset ja sä sanoit jo, että sä haluat saada Suomen kansalaisuuden. Onko muuta? Joo, mä toivon, mä toivotan ottaa tämä passi, Suomen passi. Ja mä hoitajan minun lapsi ja opiskelen paljon, ehkä entis, ehkä menen intensive course. Ja puhu hyvin, koska mä en puhu ihmisen kanssa ja mä pelkään puhua. Ja tämä ja minun Nyt mulla on paino on plus. Ja mä toivotan tämä vuonna ohinne. Joo, laihdut. Joo. Että tänä vuonna laihdun. Totta kai, kun on pienet lapset, niin tulee painoa lisää. Kyllä. Hyvä. Ja tämä on kolme asia tosi tosi. Kyllä. Kiitos, Gina. Mavlon, vielä yksi asia. Mitä Mavlon vuonna 2020? Mä haluan opiskelen 2002. Joo. Uusi vuonna. Joo. Mun lapsi se on käyn meikö päiväkotiin? Päiväkotiin, joo. Joo. Sun lapsi menee päiväkotiin ja nyt se on myös yksi muutos Suomessa. Kaikki lapset voivat mennä päiväkotiin. Joo. Joo. Ja minä haluan opiskelen kurssilla. Joo. Suomen kielen. Joo. Tiedätkö jo, onko sinulla paikka kurssilla? En tiedä. Ei vielä tietoa. Joo, kyllä. Sä haluat opiskella, lapsi menee päiväkotiin. Ehkä menet kurssille, suomen kielen kurssille. Joo. Joo. Hyvä. Haluan paljon opiskelen. Minä puhun väärin. Haluan oikein puhun. Joo, haluan puhua oikein. Kyllä, joo. Hyvä. Hei, kiitos kaikille ja